Näin taas tosta nyt kahvit jo tulille ja tämmönen justiin heräsin tossa ja tämmöstä sunnuntai aamua tässä viettelen ja kello ei oo vasta kuin ton verran ja niin otetaan se täältä sitten, että otetaan tosta lusikka sitten tosta lusikka ja sitten otetaan se täältä testa. Joo, nyt meillä olisi testissä tämmöstä. Dani on tämmönen kuin joku kookosmaitojuoma. Limeä ja kookosmaitosysteemiä, että tämmönen Daniolta. Paradise. Eli tämmönen joku. En ole aikaisemmin maistanut tällaista, että näitä Danioita on tullut aikaisemmin maistettua, mutta tämmöstä Danioa ei ole maistettu. Tää on mulla ihan uusi juttu. Siinä on se mainos ukkeli. Pikku nälkään ukko vai mikä onkas sitten. Eli pidemmittä puheitta ruvetaan maisteleen minkälaista toi on. Sen näköistä se on. Otetaan siitä ja maistetaan se. Yllättävän hyvää. Justiin semmonen vähän semmonen niinku maitomainen ja missä on sitä kookosjuttua ja jos tällaisesta tykkää, niin kyllä mä suosittelen, kyllä tätä kannattaa maistaa, jos tällaisista vanu, niin kuin Danioista tykkää, niin tää on niin kuin ehkä näistä paras. Tosi raikkaan makuinen ja semmonen limekin on siinä, hyvin tulee toi limekin sieltä esiin. Eli, mitähän mä nyt antaisin, kyllä mä tälle sen 4/5 annan. Ainakin 4/5. Tosi raikas ja hyvä. Kyllä tää tämmönen näin tämmönen aamunen. Jos ei kerkiä aamuisin oikein syömään mitään, niin tää on hyvä vaihtoehto, niin tulee jotain aamulla otettua, niin kyllä tällaisella nyt jonkun aikaa pärjää. Ja sitten kun sen jälkeen kun on tämmösen syönyt ja sitten kun tempasee vielä päälle aamukahvi siihen, niin kyllä päivä lähtee hyvin sillä käyntiin. Näihin kahvi ja tämmösiin kookos Danio systeemiin. Täältä taas tähän.